No niin. Ostin mä tämmösen HD-kamera, Hero 2. GoPro. Kaupan päälliseksi tuli latuureita. Siis sama hinta, tämmönen USB-laturi on. Ja sitten on tupakastyyttimen kanssa. Sitten on tämmönen välijohto, jolla vaan latatuksi niitä. HDMI-kaape. Ja tämmönen kypäräkamera. Tässä on täyspiirtokuva ja 11 miljoonan pikseli kamera. Semmatti. Vesitiivis. Vaikka mitä. Katsotaan mitä hän syö. Käyn näköinen kamera. Tiedän, kun saisi auki tämän paketin. Uustahan se auki. Saisi auki. Kynnet tullut syötyä, kun on outtanut tätä pakettia. Kuuta nouden vai. Eihän mun alle. Haluan se sit kiiltä varten. No niin, lähtihän sinne, kun mä lähti viemään väkivaltta. Okei, sinne lähti. No se ainakin hyvän paperilla pistetty. Se on pieni tämä, vaikka näyttää kuvassa isomman. Kamera. Tässä on täytty. Nyt on ohjekirja. User manuaali. Tuossa on suomenkielinen ohjekirja. Tää on tuommoinen tuloste. Ja johtua. Akku on ja potero. Tarroja on 3 kappaletta. Saapin mainostaa ilmaiseksi. Tyhjä. Täältä löytyy. Tässä on niitä telineitä, pannaan kypärään kiinni ja suoralle pinnalle. Niitä. Sitten on imukuppiteline. Tätä saadaan tänne pumpattua. Noin. Tässä on tämmöinen pumppusysteemi, että anna vaikka tällaan sinne. Sitten väännettä, niin joo, pyssy. Nyt se jäi siihen iäksi, lähtisi. Semmoinen teline. Sitten on tämmöinen teline. Mihin tämä pannaan tähän? Tänään vaikka minkälaista teki. Tämä on tämmönen joku lirputin rääputin. Vielä kyytipojaksi. Siinä se oli. Kun saas vielä tämä kameran tästä irti, tästä luukurrannasta. Olisi ihan hyvä. Tää on liian tekninen laite.
Siihen tekin laire. Saa nähdä nämä lasit päässä, että miten saa se. Oi se lähti. Oi se lähti. Semmonen kamera. Sukelluskotelu 60 metriä asti. Kepitellä saa sukella. Ei oo iso. Tämä on tuitikkulaatikon kokoinen tämä kamera. Vähän paksumpi kuin tuitikkulaatikko. Muistikortin paikka. Eikä koko. Tuossa on muistikortin paikka ja tuossa on liittimelle. Muutama nappi on. Näyttö on. Semmoinen. Semmoinen kamera.